Moi. Kello on noin meeksi kaivassa. No se on... Venatkaa sekka. Se on vähän yli 2 apua. Monttunen tie. Niin, vähän yli 2 on kello. Kävin tossa Expeditillä. Ja nyt kävelemässä tosiaan kotiin päin. No nyt on välillä, että ai minkä takia kävin Expeditillä? No, Expeditillä. No, siitä syystä, että siellä oli Diandra, siis Didi, vuoden 2012 Idols-voittaja. Ja näitä paikallisia artisteja. Niin, hän oli sit siellä jakamassa niimareita, olin sit siellä hengailemassa sitten sen. Mä olin 12:30 aikaan siellä. Kello 3 sit siellä meni vähän vaille 2. Mun välttiin vaille 2 suunnilleen lähin pois siellä. Mut joo. Tosiaan käyn kotiin ja täällä on ihan helekutin kylmä. Onneksi mulla on hanskat sentään kädestä, ettei näpit jäädy. Mut joo. Ei kai mulla sen kummempia. Tää on ihan helvetin liukasta. Toi kenttä, minkä poikki mä kävelin. Tai toi maan pinta. Mut joo, ei kai tässä mulla muuta. Palataan kun mä oon lähempänä kotoa. Se on moi.